Keskiviikkoaamu 21. joulukuuta. Ulkona taitaa sataa räntää. Tervetuloa mukaan tänään päivänä. Tällaista tää päivä nyt on luvannut sitten sääksi, että lumet oli tuolla. Sitten tipahtelee tänne. Voiko tää olla totta? Tuoksuu todelliselta. Nämä valkosuklaa kuorotettui mansikoit tai vadelmia. Mansikoit. Joo. Story time. Olipa kerran kaksi metsän asukasta, joka lähti sumuisesta metsästä kaupunkiin. Tässä tapahtuisi loskaisesta kolarinmaasta. Viemään panteen. Mutta otetaan talteen tämän määrän. Voisinko mä saada yhden paperin? Joo, mä otin näin nipun tälleen. Poliisi ajoi tuossa. Fuck the police, näin. Kultama meni. Well, kyllä. Mut niinku et. Voisin niin kuvitella, että joku oikeesti tekisi poliisiasia siinä. Mistä? Tästä, että muuten. Kielletyllä alueella.